No niin, hyvää päivää. Tänään olisi tämän näköinen kasinoarvo. Arpa raaputettavana. Se on sininen. Sininen. Mutta kioskin tätin mukaan tämä on samaa sarjaa kuin se musta, mitä me ollaan nyt tässä muutama raaputeltu. Eli ei pitäisi olla siis samaa erää. Että jos kioskin täti oli oikeassa, niin tämä ei siis ole sen uudempi kuin se mustakaan. Joo. Mä muistelin, että näitä tuli vuodenvaihteen jälkeen. Näkyi tämmöisiä sinisiä. Mutta niitä ei myyty joka paikassa. Ja nyt löytyi paikka, missä niitä myytiin. Ja ostin sitten. Ja raaputellaan tämmöisellä. Tämä on pasinkko tai passislotin mukana tullut. Tämmöinen planeetta. Sanpatsi. Toisella puolella on myös hassut kuviot. 888. Niin. Se on aina 777 tai 888. Niin. Se on sitten kova juttu se. Niin. Mutta tämmöisellä raaputellaan tänään ja katsotaan, mitä täältä lähtee tulemaan. Täältä tulee tietenkin taas joku 20. No ei, kato. Nyt on maltillisempi. 17. Kerrankin maltillisempi lukema. Sieltä löytyy se tarkastusnumero. Lähdä se katsoa. 11. Sillä olisi tullut 500. Neljätoista. Sillä olisi tullut 200. 200. Nyt lupaa hyvää. Ei. 16 jäi yhden päähän. Vitonen olisi tullut omat takaisin. No just. 12. Ja siellä olisi ollut päävoitto. Voi voi. No sitten peli 2. 2 samaa symbolia. Katsotaan mitä täältä löytyy. Noppa. Domino. 5 tupatta. Kruunu. Oho, jätetään se. Jätetään se. Video viimeiseksi. Loppuun joo. Toi. Ratsu. Ja herttä. 200. Mitäs luulet, että siellä on? Olisiko 10, 15? Voiko tässä olla monta? Katsotaan, mitä niitä voittoja voi olla. Olis nyt jos 50. Voi. No, jatketaan. Ilmeisesti, no, raaputaan tätä alaa. Ilmeisesti tässä alaosassa ei nyt voi enää olla, jos tuonne tai kun tuolla ei sanottu. Yleensä niissä lukee se, arvassa voi olla useampi voitto, jos siellä voi. Että jos mä tän nyt kerrankin tästä raaputtelen tällä alaa. Oi. Tää toi olisi kyllä se jollannut. Ei saa kiusata vanhaa ihmistä tällä. Voi. No niin. Nyt sitten mitä sieltä paljastuu? Ai se on joku pieni summa. Voi. Onko se vitonen? Taitaisi olla vitonen. No oli se vitonen. Mutta tämä ei maksanut mitään. Tämä maksoi vitosen ja saatiin vitonen. Ihan hyvä. Meinaatko hakea rahat vai uuden arvon? Niin, tämä on se ikuisuuskysymys. No, katsotaan sitä sitten. Jos on jotain hyviä, mistä ei ole tehty videota, niin ehkä sitten voi. Mm. No niin, tämmöisiä voittotunnelmia. Vitosen terveisiä. Moro. Joo.